Tervetuloa Ajassa-ohjelman pariin, ja tänään me puhumme meitä kaikkia koskettavasta aiheesta. Jokainen suomalainen seuraa mediaa, lukee uutisia, kuuntelee radiota, katsoo televisiota ja käyttää somea. Tänään vieraana ovat jälleen, kuten viime viikolla, Leif Nummela, päätoimittaja. Tervetuloa. Kiitos. Ja Jarkko Tontti, kirjailija ja lakimies. Tervetuloa. Kiitos. Sinulla on laaja kirjallinen tuotanto ja olet seurannut mediaa vuosikymmenet, niin palautetaan vähän viime viikkoisia ajatuksia tähän alkuun. Ja silloin me puhuimme aika laajastikin sananvapaudesta ja siitä, että voiko toimittajalla olla oma missio. Aloitetaan vaikka siitä tällä kertaa. Toimitustyö on tärkeää työtä. Taustoitetaan, tutkitaan ja tuodaan julki. Minkälainen mielestäsi on hyvän toimittajan niin kuin toimenkuvaa? Mitä hänen pitäisi ajatella työtä tehdessä? Mun näkemys on se, että jokaisen toimittajan pitäisi pyrkiä kertomaan faktoja ja jättää sitten niin kuin johtopäätösten tekeminen niille yleisölle, lukijoille, katsojille, kuuntelijoille. Että antaa tosiasioiden puhua. Ja pyrkiä, yhteiskunta on monimutkainen, maailma on hirvittävän monimutkainen. Siinä ei pystytä sellaiseen objektiivisuuteen kuin luonnontieteissä. Ja sen takia niin kuin tuntuu, että jotkut toimittajat ovat luopuneet siitä. He keskittyvät, niin kuin sanotaan, siihen, mikä on heidän mielestään oikein sen sijaan, että mikä on totta. Ja juuri näin ei pitäisi tehdä. Vaikka on mahdotonta kirjoittaa yhteiskunnasta objektiivisesti ja täysin puolueettomasti, siihen pitäisi kuitenkin pyrkiä. Ja kerrotaan faktoja ihmisille ja annetaan heidän sitten arvottaa ne itse. Ja tämä on mun kokemus kansalaisena ja myöskin kolumnistina kirjailijana on se, että tämä ideaali on rapautunut. Että toimittajat on yhä voimakkaammin ja tästä on myös tutkimustuloksia. Heillä on niin kuin oma agenda ja tavoite, jota he haluavat edistää heidän työllään. Ja se on vaarallista oikeasti. Ihmiset eivät ole tyhmiä, kyllähän sen huomaavat. Niin jonkin tutkimuksen mukaan nuoret toimittajat eivät halua olla tämmöisiä niin kuin sivusta katsoja neutraaleja toimijoita, vaan haluavat toteuttaa omaa missiotaan. Onko näin? Niin, ennen oli hyvä sanoa kuin reporteri, joka raportoi tosiasioita. Nyt journalistit on enemmänkin, usein heillä on hyvin, näitä tosiaan World of Journalism-tutkimuksessa, niin nuorista isohko osa, naisista isompi osa kuin miehistä kokee, että esimerkiksi vähemmistöjen oikeuksien puolustaminen on tärkeää. No mikäpä siinä, se kuulostaa hyvältä ja näin on, mutta mä sanoisin silti, että puhutaan nyt sitten vähemmistöstä tai kenestä vaan, niin niiden oikeuksien puolustamisen kannalta olisi paljon parempi, jos journalistit kertoisivat tosiasioita, eivätkä yrittäisi maalata vaikka tietyn värisillä maaleilla maailmaa näyttämään sellaiseksi, kuin he ehkä haluaisivat sen olevan. Tai vaikka eri mieltä olevia ikään kuin kehystää heidät jotenkin pahoiksi ihmisiksi, mitä surullisen usein myöskin nää. Annetaan tosiasioiden puhua. Ihmiset on kyllä ihan fiksuja ja osaavat tehdä omat johtopäätöksensä. Joo, juuri samoilla linjoilla. Ja esimerkiksi tämmöinen yksinkertainen kysymys, että onko meillä joku vähemmistö, josta me ei puhuta? Se on hirveän hyvä kysymys. Niitä on muuten aika monta. Niitä on aika monta. Kaikki ollaan jossakin vähemmistössä. Kaikki ollaan jossakin. Mä joskus laskin, että mä oon kymmenissä vähemmistöissä. Tietyt vähemmistöt on jostain syystä ikään kuin nostettu. Että erityisesti näihin meidän pitää suhtautua sympaattisesti. Ja mun niin kuin ihmiskäsitykseni se on se, että me kuulutaan kaikki moniin enemmistöihin ja vähemmistöihin, mutta ihmiset on ennen kaikkea yksilöitä. Ja silloin, jos me aletaan puhua ihmisistä vaan vaikka jonkun etnisen ryhmän tai jonkun uskontokunnan tai jonkun tällaisten edustajina, niin me aina me särjetään se ihmisenä olemisen monimutkaisuus ja monimuotoisuus ja kaikki se, mitä me ollaan muuta kuin nyt sitten vaikka minä olen Kalju ja olisi syntynyt Tampereelta, niin on monet muutkin, mutta me ollaan kaikki erilaisia. Joo. Siis kun sanoit niistä nuorista toimittajista, jotka haluaa lähteä muuttamaan maailmaa, tietyllä tavalla se on hyvä intentio, siis että mä näen jotain vääryyttä, mä näen jotain epäoikeudenmukaisuutta. Mutta sitten just tämä, mitä Jarkko sanoi, että pitäisi sitten tehdä kovasti työtä, että mä näen, mikä on faktaa oikeasti ja mikä on fiktio, mikä on niin kuin totta. Ja miten joku asia niin kuin on toiminut. Ja sitten kun mä otan niin kuin haastatteluja, niin pitäisi olla niin kuin se, että nyt vaikka sanon omassa lehdessä, että jossa on pitkään ollut Uusitie-lehdessä, niin meillä ei ikinä voisi tapahtua niin, että jos me joku otetaan, joka sitten niin kuin
kritisoi vahvasti jotakin tyyppiä, niin ettei hän saa mahdollisuutta vastata siihen kritiikkiin. Mm. Vaikka hän olisi täysin eri mieltä kuin mä olen, niin totta kai hänellä on mahdollisuus. Siitähän se just syntyy. Ja sitten, niin kuin sanoit, että ihmiset ei ole tyhmiä, nehän näkee myös siitä vastauksesta, mitä hän sanoo, mitä hän jättää sanomatta. Mm. Ja tämä meidän pitäisi palauttaa usko siihen, että me voimme kunnioittaa toisiamme, keskustella niin kuin, monipuolisesti ja antaa tilaa myös semmoisille mielipiteille, jotka ei ole niin kuin poliittisesti korrekteja. Niin, yleensäkin mitä enemmän mun mielestä erilaisia mielipiteitä maailmasta on esillä, niin loppujen lopuksi sitä parempi. Et silloin me myöskin opitaan, mitä mieltä me sitten eri asioista olemmankin. Niin kuin puolustamaan sitä omaa kantaamme, jota sanoa yhä paremmin, kun me huomataan, että joku on tota mieltä, miten mä vastaan hänelle. Että se ei ole mikään uhka, että joku on eri mieltä, se on niin kuin vahvuus. Mä haluaisin tarttua tähän kunnioituksen kulttuuriin, että pitäisikö sitä jollakin tavalla peräänkuuluttaa toimitustyössä enemmän, että kunnioitetaan toisenlaisia mielipiteitä, erilaisia mielipiteitä. Se nyt näyttää loistavan aika lailla poissaololtaan. Pitäisi. Sen pitäisi palauttaa. Se pitäisi palauttaa niin sanotusti eilen, eli mahdollisimman pian. Nyt ensinnäkin sanon, että totta kai on niin, että on monia toimittajia, joilla se onkin. He suhtautuvat hyvin niin kuin asiallisesti ja kunnioittavasti, mutta olen ollut kyllä tilanteessa, jossa kaikki on niin ennalta niin kuin määrätty, mikä se oikea näkökulma, mikä se väärä on. Että kun mä satuin olemaan sitä väärää näkökulmaa, niin mä jouduin siis tilanteeseen, josta sitten jälkeenpäinkin tuli palautetta, kuinka ihmistä voi kohdella noin, että monta on samassa tilanteessa ja kaikki muut on sua niin kuin vastaan. Okei, en mä pelkää semmoista tilannetta. Mä pelkään vaan sitä, että ei saa reilua mahdollisuutta puolustautua ja sanoa niin kuin toista näkökulmaa. Ja meidän pitäisi tässä se kunnioitus niin kuin palauttaa. Ja kunnioitus kuuluu, tämä ei ole helppoa, mutta kunnioitus kuuluu myös niille, jotka ihan oikeasti edustaa jotain aika kauheata näkemystä. Erittäin hyviä huomioita Leifiltä. Mä oon juuri niin kuin huomaavinani tätä tukien, että mä oon yhä enemmän nähnyt juttuja ehkä ennen kaikkea Ylellä ja Helsingin Sanomissa, missä nimenomaan otetaan vaan yhteen suuntaan osaavia ihmisiä haastatellaan. Kun se juttu olisi paljon vahvempi kuin otettaisiin joku erimielinen. Ja se häiritsee mua suoraan sanoen aika paljon. Ja sitten vielä enemmän mua häiritsee se, kun tämän tyyppistä kritiikkiä on esitetty. Mä oon nähnyt, että siihen vastataan näin, että no pitäisikö meidän sitten ottaa myös esimerkiksi sellaisen yhdistyksen, joka on olemassa, joka väittää, että maapallo on litteä. Pitäisikö tämäkin näkökulma ottaa sitten TV-ruutuun, kun puhutaan vaikkapa avaruudesta? No, niin kuin se kehystetään, väitetään, että ne eri mieltä olevat on jotenkin kahjoja ja hulluja. Tai että pitäisikö meillä sitten olla aina joku natsiruudussa? Ja niin kuin vedetään niin kuin mahdollisimman äärimmäinen epäuskottava esimerkki, kun yhteiskunnalliset kysymykset eivät ole äsken viitatun kaltaisia, vaan on perustellusti ollaan eri mieltä tosi monista asioista ja on vähän mustaa ja vähän valkoista ja aika paljon harmaata. Ja mä en ole tyytyväinen suomalaisen journalismin niin kuin isoon linjaan tässä. Mitä siitä voi seurata, jos yksittäiset toimittajat ryhtyvät ajamaan näitä omia agendojaan sen sijaan, että laajemmin siellä toimituksessa päätoimittajien ja muiden kanssa pohdittaisiin, joltaisiin vähän niin kuin velvollisia vastaamaan siitä lopputuloksesta jollekin? Joo, se, että joutuu vastaamaan jollekin, se, että sun näkemystä haastetaan, se on hyvä asia. Se ei ole huono asia. Että siinä niin kuin toimituksen sisälläkin niin voi olla, että joku haluaa jostain tietystä näkökulmasta, ja sitten toinen tuo siihen vähän tasapainottavaa näkökulmaa. Ja sen päätoimittajan tehtävä on katsoa sitä, ettei se liuu se tilanne johonkin semmoisen ääritilanteeseen, jossa joku porukka on mustamaalattavana, maalitettavana ja oikeasti aidosti tai jotenkin, vaan että se pysyy niin kuin journalismin hyvien periaatteet, jotka muuten on hyviä, niin niiden perustalla. No, politiikan puolellahan päättäjä joutuu jäävämään itsensä, tai ainakin pitäisi jäävätä, jos on sellainen asia, missä on jotenkin asianosainen. Nyt jos ajatellaan toimitustyötä, niin onko toimittaja koskaan jäävi? Jos hänellä itsellä on vaikka oma intressi, vaikka nyt joku vähemmistöintressi, ja lähtee sitten vaikkapa haastattelemaan henkilöä, jolla on
toisenlainen näkemys, niin olisiko hänen parempi? No ainakin se olisi vähintäänkin syytä tuoda esiin. Mm. Että sehän on niin kuin Suomessa tosiaan niin kuin hirvittävä hyökkäys toimittajan vastaan heidän omasta mielestään ainakin joidenkin, jos ryhdytään edes pohtimaan heidän vaikka poliittista kantaansa ja paljonko se vaikuttaa hänen tekemänsä journalismin sisältöihin. Vaikka jokainen inhimillistä elämää ymmärtävä tietää, että totta kai se vaikuttaa, mitä mieltä minä olen maailmasta, niin siihen mitä minä, varsinkin jos olen kirjoittava ihminen. Mm. Totta kai se vaikuttaa. Ja se, mikä ehkä ihmisiä siinä häiritsee, on se, että sitä salaillaan, että väitetään, että ei vaikuttaisi. Ja kyllä mä hetkittäin olen aika niin kuin huolestunut siitä, kuinka paljon ehkä journalistit jotenkin lyhytnäköisesti heikentävät heidän niin kuin oman ammattinsa uskottavuutta sellaisilla epärehellisillä käytännöillä, joista kyllä niin kuin näkee läpi suurin osa ihmisistä. Ja voin kertoa tähän nyt yhden esimerkin, kun viime vuodet asunut eri puolilla maailmaa, Eurooppaa lähinnä, ja vertailen niin kuin Suomen mediamaailmaa. Ja niin kuin sanoin, Suomessa on yksipuolisempi media kuin ehkä niin kuin missään maassa, missä minä olen niin kuin samaa mieltä. Että aika pieni porukka helsinkiläisiä, pääosin toimittajia, isoja medioita niin kuin kaitsee. Mutta se, mikä niin kuin ulkomailla asuessa on huomannut, niin otetaan Britannia. Kaikki britit tietävät vaikka, että Guardian-niminen lehti on vasemmistolainen lehti. Se on Labour-puolueen, siis Britannian vasemmistopuolueen lehti. Ei kovinkaan suosittu siellä, siis aika pieni lehti. Siellä on iso säätiö, heidän ei tarvitse tehdä voittoa taustalla. Mutta sitten kun mä tuun Suomeen, niin suomalaiset isot mediat hyvin paljon ottavat juttuja Guardianista. Ensin kaikki Helsingin Sanomat ja Yleisradio kirjoittavat Guardianin pohjalta, ei vain Britannian, vaan maailman tapahtumista. Mutta mä en koskaan nähnyt mainittavan, että se on vasemmistolainen lehti. Ja kun mä Britanniassa luen Guardian, niin mä tiedän sen, että tämä on nyt näiden kulma. Hyvä, mua kiinnostaa tämäkin kulma. Mutta suomalainen kyllä median kuluttaja ei tiedä, että kun suomalainen toimittaja vähän niin kuin kääntää suoraan jutut sieltä, että tämä on nyt vasemmistolainen näkökulma maailman menoon. Hyvin vähän näen Guardianin verrattuna, että olisi lainattu Suomen mediassa vaikka The Timesia, keskusta-oikeistolainen, tai Daily Telegraph on sitten piirun verran vielä oikeammalla Timesista. Näitä medioita ei tunnu olevan olemassakaan. Ja jos otetaan, toi on juuri noin, ja jos otetaan tämmöinen iso käsite kuin perhe esimerkiksi. Se on valtava asia. Se on historiallisesti ja monella tapaa. Me tiedetään, kuinka se vaikuttaa, minkälaisia perheitä on ja näin. No siis siitä pitäisi nyt sitten keskustella laajasti ja tuoda erilaisia näkökulmia. Eikä ajaa vain jotakin semmoista, niin kuin, että nyt on uusi aika ja nyt ei joku enää päde. Mä en ole ikinä muuten ymmärtänyt, miten aika itsessään niin kuin tekee jostain asiasta väärän. Että jos me syötiin 2000 vuotta sitten, me syödään edelleenkin. Mutta siis jotenkin pitäisi niin kuin avata se, että mitä kaikki tähän asiaan vaikuttaa, lasten näkökulma. Mä näin hiljattain keskustelun TV:ssä, jossa puhuttiin siitä, että nuorilla on pahoinvointi. Ja se tuotiin monipuolisesti hyvin esille sinänsä. Mutta sitten alkoi tämä, että me tarvitaan rahaa, me tarvitaan asiantuntijoita. Sitten oli keskusteltu pitkään, niin yksi ihminen sanoi, niin tietysti onhan tässä ne vanhemmatkin. Aivan. Ja mä niin kuin, että vihdoinkin. Että se on yksi kaikkein olennaisimpia tekijöitä, kun ajatellaan nuorten hyvinvointia. Missä on hänen isänsä, hänen äitinsä? Hmm. Eli niin kuin, miksei tästä voi keskustella? Kaikki me tiedämme, että miten nämä asiat vähän niin kuin toimii ja me haluttaisiin kuulla asiallinen, monipuolinen keskustelussa tuodaan. Sitten voisi ihmiset niin kuin tehdä johtopäätöksensä, mitä ne ajattelee perheestä. Mä haluaisin tähän toimittajien, anteeksi kun sanon näin, pieneen klikkiin tarttua, mihinkä viittasit Helsingissä. Samahan pätee varmasti, jos ajatellaan vaikkapa nyt uutisointia Lähi-idästä. Jos ajatellaan, että Jerusalemissa on ulkomaan kirjeenvaihtaja, ne istuu samassa kapakassa ja kirjoittaa samat jutut ja unohtavat aika usein kertoa sen toisen puolen asiasta, että esimerkiksi Hamas tai joku muu sieltä lähettelee raketteja, sitten kun Israel ei siitä tykkää, niin antavat takaisin. Eli tämä vinoutumahan tulee siitä, että istutaan samassa paikkaa ja kopsataan toisten juttuja, kuin että mentäisiin paikan päälle ja katsottaisiin tilanne vähän niin kuin omien linssien läpi. No tämä oli tämmöinen avaus tähän seuraavaan. Tähän on pakko tarttua se, kun olen
lähdössä Jerusalemiin pidemmäksi aikaa kohta puolisoni työn myötä. Ja olen huomannut tämänkaltaisen vinouman Suomen ja monen muunkin maan Israel uutisoinnissa, että nyt me aion mennä paikan päälle katsomaan, minkälaista siellä juuri näin. On. Joo. No, joka tapauksessa... Ensi vuonna Jerusalemissa. Ensi vuonna Jerusalemissa, joo. Mutta jos puhutaan nyt median murroksesta, niin seuraavaksi haluaisin nostaa tämän massamedian käsitteenä, siis tämmöinen mass media. Onko se menettämässä otteensa? Mediahan pirstaloituu koko ajan. Kyllä, se on sellainen sana, jota aikaisemmin käytettiin todella paljon, nykyään ehkä yhä vähemmän. Ja syystä on, että joku voisi melkein sanoa, että se on niin kuin kuolemassa oleva dinosaurus. Laji tämmöinen massamedia, joka valtavan suuren osan väestöstä pystyy puhuttelemaan joskus. Helsingin Sanomien levikki taisi olla, että lukijamäärä joskus miljoonan. Ja muistan ajan, vaikka olenkin vielä nuorehko mies, kun uutiset oli aina se sama ja kahdelta kanavalta ja aina sama. Ja ne oli massamedian aikaa. Pohjois-Koreassa taitaa olla vielä. Niin, ja niin kuin on tässä keskusteltu, niin on todella iso pirstaloituminen tapahtumassa. Et meillä on nykyään teknisesti mahdollista, että jokainen voi tehdä hyvinkin laadukasta median sisältöä erilaisten internet-alustojen kautta. Nuoriso on lähes täydellisesti hylännyt esimerkiksi television katsomisen ja paljolti myös niin kuin sanomalehtien lukemisen. He katsovat sisältönsä puhelimestaan mediasta, yhä enemmän videokuvaa, vähän enemmän ääniä kuunnellaan, niin kuin äänisisältöjä, podcasteja. Ja se on valtava kulttuurinen, teknologian aikaansaama kulttuurinen murros. Ja se yksi seuraus on se, että mä sanoisin, että niin kuin se on ollut demokratian voitto. Yhä enemmän erilaisia näkemyksiä maailmasta on nyt niin kuin liikkeellä. Et me emme enää joudu katsomaan sitä Kekoslovakian vuosien niin kuin samoja uutisia, jossa puhuttiin tietyistä asioista ja tietyistä ei sanottu mitään. Ja sillä on kielteisiäkin vaikutuksia. Meillä esimerkiksi niin kuin propaganda, ihan avoin sotapropaganda, vaikkapa nyt sitten putinistit. Totta kai ne käyttävät myös näitä kanavia. Ja siinä on niin kuin kielteisiäkin vaikutuksia, mutta mä sanon, että myönteiset on paremmalla puolella. Et niille on annettu ääni, jolla ennen ei ole ennen ollut ääntä. Suuri osa suomalaisiakin löytää nykyään niin kuin kiinnostavaa, hyvää sisältöä, jota ei ennen ollut tarjolla ollenkaan. Tämä oli hyvä esimerkki, mitä tosiaan nostit, että joku ystäväni sanoi, että se menee näin, että kaikki alkoi siitä, kun Israel iski takaisin. Mutta joka tapauksessa se pointti on niin kuin se, että jos sä haluat tietää, mikä se tilanne on siellä, sun pitää lukea vähän historiaa, se on työlästä. Sitten sun pitää kuunnella niin kuin eri puolia ja kysyä ei vain, että miksi noi hyökkää tonne, vaan mikä siellä on niin kuin taustalla. Mitä varten ne toimii noin? Ja sitten mielenkiintoinen kysymys, toimiiko jossain joku semmoinen, niin kuin, että esimerkiksi arabit ja israelilaiset tulisi toimeen keskenään? Toimii. Siellä on kristillisiä yhteisöjä, jossa nämä viettää yhdessä aikaa ja oppinut tuntemaan ja kunnioittamaan toisensa. Eikö se olisi mielenkiintoinen asia nostaa? Olisiko tässä joku vaihtoehto tähän tilanteeseen, että saataisiin tämmöistä kunnioitusta aikaa molemmin puolin tässä? Kukaan ei halua mitään semmoista uutisointia, että Israel on virheetön, mutta nyt se uutisointi on... luvalla sanottuna niin kuin tosi yksipuolista. Niin yleensäkin ehkä, jos palataan siihen median toimintaan ja sen ongelmiin, niin tietysti se perustava ongelma mediassa on ollut aina ja on yhä, että konflikti on aina uutinen. Ongelma on uutinen, paha asia on hyvä, on uutinen, hyvät asiat eivät ole uutisia. Ja jos Israelista puhutaan, niin sieltähän niin kuin saadaan niitä konflikteja virtana jokaisen niin kuin näyttöruutuun ja luettavaksi, mutta ei sitä niin kuin monimuotoisuutta, että on paljon... hyvin rauhantahtoisia, maltillisia ihmisiä eri ihmisryhmissä, mitä siellä on. Tämä mielestäni poistaa pois näkyvistä oikeastaan kokonaan. Seuraavaksi haluaisin viedä keskustelua vähän julkisen sanan neuvoston suuntaan myöskin, että minkälaiset jutut teidän mielestä ovat päätyneet sinne ikään kuin linssin alle? Tuleeko mieleen? Siis ensinnäkin mä ajattelin, että semmoinen on hyvä... olla olemassa sinänsä, että seurataan tilannetta ja jos joku sitten on lyönyt täysin yli jossakin, niin on mekanismi, jolla puututaan siihen. Mutta nyt sitten se ongelma on jälleen kerran se, että jos ne, jotka siellä ovat saman koulutuksen ajattelutavan suuntauksen niin kuin
ihmisiä, niin ei sieltäkään tule sitten objektiivista näkökulmaa, vaan meidän täytyy niin kuin ymmärtää, että sekin on sitten yksi näkemys. Niin, no yleisellä tasolla, jos pistän varatuomari hatun päähäni, niin mä oon sitä mieltä usein, että itsesäätely on usein aina niin kuin lähtökohtaisesti parempi kuin, että valtio määrää jotain. Mm. Totta kai meillä on vaikka sananvapauseen liittyvää lainsäädäntöäkin, mutta se, että vapaaehtoisesti säännellä asioita on lähtökohtaisesti niin kuin hyvä asia. Mutta kyllä se tietysti jotain kertoo, että on medioita, jotka on ihmisiä, yksilöitä ja sitten on jotenkin, niin kuin, esimerkiksi perussuomalaisten niin kuin lehti ei ole niin kuin tässä julkisen sanan neuvoston järjestelmässä mukana. En ole perussuomalainen, mutta mun mielestä se kertoo jotain, mitä siellä niin kuin kannattaisi ottaa vakavasti, että miksi heihin ei luoteta. Ja se on niin kuin, joillekin se on varmaan vaan taas niin kuin keino tätä poliittista puoluetta niin kuin mustamaalata. Mut kritiikki kannattaisi aina ottaa vakavasti, että mitä me tehdään ehkä väärin, kun meihin ei niin paljon luoteta. Koska se tavoitehan on hyvä, että lisätään luottamusta journalismiin. Siitä me ollaan toivottavasti varmaankin kaikki samaa mieltä. Mutta se ei ilmeisesti toimi täydellisesti, kun moni ei luota siihen. Yksi, mistä me ei ole vielä paljon ehditty puhua, on se, että kun kaikki media, joka toimii, tarvii rahaa. Mm. Niin nyt sitten tämä elementti tulee tähän mukaan, että mikä myy. Ja kun sä äsken luettelit, niin näähän just myy. Siis kriisi, joku skandaali, juorut, näin poispäin. Siis hyvät uutiset ei ole uutisia. Hyvät uutiset ei ole uutisia. Ja nyt pitäisi vaan niin kuin sitkeästi tuoda semmoistakin tavallaan, mikä ei välttämättä myy, mutta mikä on oikeasti tärkeää ja kokonaiskuvan saamiseksi välttämätöntä. Mutta eikö se ole näin, että esimerkiksi iltapäivälehti, jos ei siellä ole kiima, kauna ja kateus, niin se rekkalastillinen tulee takaisin lehtiä. Se jää myymättä. Niin, totta kai. Ihminen on ehkä vähän sellainen lajityypillinen olento, että meitä niin kuin kiinnostaa vaikka vastakkainen sukupuoli. Ja se on niin kuin semmoinen tietty ihmistä kiinnostaa vaikka niin kuin lisääntymiseen liittyvät asiat ja seksuaalisuus. Se ei tule meistä poistumaan. Ja sitten toinen kysymys on se, että minkälaista bisnestä tällä tosiasialla tehdään. Että seksuaalisuus kiinnostaa monia ihmisiä, varmaan ehkä kaikkia. Ja sitten voi tietysti miettiä, mä kannatan markkinataloutta ja jos joku haluaa ostaa lehtiä, jossa on paljasta pintaa, hyvä on. En itse sitä tee, mutta mä myös suvaitsen niin kuin monenlaista. Mä muistan yhden tapauksen, kun Iltalehden päätoimittaja kertoi, että hänellä oli niin kuin semmoinen juttu, jota hän ajatteli, että tässä me voidaan nyt tehdä jotain hyvää. Et mä en enää muista sitä, mitä se oli, mutta mä muistan sen, että hän sitten sanoi, että se lehti, johon he pani sen perusteellisen asiallisen jutun, niin se jäi niin kuin heillä käsiin, se ei liikkunut mihinkään. Mm. Mutta onneksi hänellä oli jossain laatikossa semmoinen juttu jostain, kun kuningattarelta oli irronnut kenkä jossain tilanteessa ja hän pisti sen seuraavaan lehteen, niin standit tyhjänä. Niin. Et tavallaan siis onhan tässä käännettävä tämmöisen keskustelun kuluessa jossain vaiheessa katse myös itsensä. Miksi mä tykkään lukea tollaisia asioita, enkä halua oikeasti tietää, niin, miten asiat on ja mikä on olennaista? Löytyyhän jotain, josta olemme Leffin kanssa eri mieltä, kun vaikka mä en itse kauheasti viihdeuutisia lue, niin mun mielestä kyllä median kanssakin saa viihtyä. Joo. Että huumori on hyvä asia. Inhimilliset pienet sattumukset, kyllä niistä saa ihminen olla kiinnostunut. Ei ole vaan vakavia asioita. Maailmassa on myös hyvää, hauskaa. Tähän loppuun on pakko vielä ruotia pikkasen yleä, koska kaikki me maksamme sen toiminnasta. Niin, oletteko tyytyväisiä tämän suuren median toimintaan tällä hetkellä? Miten sitä pitäisi muuttaa? Hallitus vähän pohtii, tosin ei halua puuttua varmaankaan journalistien työhön, mutta jotakin muutoksia peräänkuuluttaa ainakin persut. No persut on tästä varmaan ihan syystäkin kiukussaan, koska musta on ihan itsestään selvää, että se on poliittinen puolue, johon suhtaudutaan kielteisemmin keskiverto näissä isoissa kansallisissa medioissa. Se on taas näitä, kukaan ei oikein uskalla sanoa ääneen, mutta kaikki huomaa sen, että ymmärrän heidän ärtymyksensä. Mutta mä sanoisin ehkä laajemmin mun kokemus Yleisradiosta on se, että se ongelma on tietysti myös se, miten journalistiksi tullaan ja ketä he ovat. Niin kuin jo sanoin, pääkaupunkiseudulla asuvia aika lailla samoja asioita opiskeleita ihmisiä. Sen myötä
mä sanoisin, että valtavan suuri osa suomalaisista ei saa sille rahoilleen vastinetta. Ihan nyt aloitetaan, että aika isoja toimittajista ovat ylioppilaita ja monilla on yliopisto-opintoja. No aika iso osa suomalaisista tekee suorittavaa työtä, joka eivät ole käyneet lukiota eivätkä yliopistoa. Mutta Ylen pitää tarjota heillekin jotain sellaista sisältöä, että he kokevat, että Yle on heidänkin, kun lain mukaan Yle on meidän kaikkien. Tämä on vain niin yksi selkeä esimerkki. Alueellinen tasapaino on myös vakavasti ongelmallinen siinä, että Yleisradio on vain niin Helsinki-keskeinen. Hmm. Ja kun sanot toivomuksia Ylelle, niin monipuolisuus. Ottakaa erilaisia asioita esille, joita huomaatte, että ette ole käsitelleet. Asiantuntijoiden kohdalla erityyppisiä asiantuntijoita. Samasta asiasta, samaa asiaa tutkineita voi olla, että niillä on ihan eri johtopäätökset siitä. Tuokaa niin kuin sitä esille. Ja sitten ajatella niin kuin sitä, että jos mulla on joku tietty agenda ja missio, niin mitä mä voin oppia niiltä, jotka on mun kanssa eri mieltä? No tähän lopuksi vielä. Mitä mieltä olette median tulevaisuudesta? Ihan lyhyesti. Mä kyllä uskon siihen, että siis kun jotain on tarpeeksi kauan ollut ja se ei enää niin kuin toimi, niin voi muusta myös jotakin uutta hyvää. Eikä nää niin, ei tää tähtitiedettä ole. Rehellisyys, kunnioitus, faktojen tarkistaminen, ei tää ole tähtitiedettä. No mun vaikutelma on se, että tietty osa perinteistä mediaa tulee kuolemaan. Me ollaan ehkä samassa tilanteessa kuin 500 vuotta sitten keksittiin kirjapainotaito. Jotkut varmaan tykkäsivät sitä vanhasta maailmasta, kun kirjoja kopioitiin käsin ja suurin osa ihmisistä ei niitä nähnyt eikä saanut luettavakseen. Mutta muutos on ollut teknologisesti valtava. Internet on muuttanut kaiken ja journalismi tulee isosti muuttumaan muutamassa vuosikymmenessä. Minä kiitän teitä, hyvät herrat, tästä hetkestä kanssanne ja katsojia myöskin. Seurataan mediaa, vaikutetaan katsojina ja kuulijoina omalta osaltamme. Ainahan voi antaa palautetta ohjelmista ja jutuista sinne toimitukseen. Oikein hyvää jatkoa jokaisen elämään ensi viikolla uusin aiheen ajassa ohjelmassa.